vähän kireemmälle nyt takaisin. Nyt kirittää. Kiristä vaan. Mikä? Kiristä vaan, se on vaan jäykkä. Kiristä vaan. Tuulta, niin. Käännytään ennen tätä keppiä, niin onks valmistaa? No niin, lähtee. Kampi sinne, mä tuun vapauttaa. Onko valmistaa? Mene. Ei tarvi enempää viskua. Tuun Vesku, sä valmiiksi kiristä. Mene Mikko sinne painoksi jo. Vielä vaan. Hei, se on täällä puolelta kiinni. Niin. No niin, siinä. Thank you.
käännytään. Toinen tänne sitten antaa tuohon löysiin. Testipuolella siellä. Kun tämä vähän kiihtyy kohta vauhti, niin sen jälkeen kun on kiihdytetty, niin... Nyt löysille. Levittoja joo. Varastalta tulee tää köysine. Ja löysiä vaan niin paljon sitten kun kestää. Kato Vesku, ettei eessä on veneitä mihin törmättäis. Joo, ne vaan löysiä vaan jos vielä ottaa. Aha. Hei, löysille vaan. Esimerkiksi jätti mennä myötäseen, jos se on... Siis vastateisi tarvii se kierroksen, mutta myötäseen, niin paine on pienempi. Niin voi. Ei tässä myötäseen ole niin iso paine sen. No, miten tuo purjaa? Eikö kun tää on väärinpäin jostain syystä? Missä? Niillä oli se spinnunlaskuongelma, tai kenaa. En mä tiedä, ajaako ne enää toista kierrosta. Sitten kun mennään tästä yli, niin... Joo, vedä keula sisään, niin mä tarvii pyöristelen tässä hetki. Keula sisään. Vedä vaan.